Tervetuloa Urbaanielämää kanavalle ja Mun tie-sarjan pariin. Kuten yleensäkin, niin meillä on ajankohtainen aihe tällä kerralla. Ja meillä on tutut keskustelijat mukana. Janne. Antti. Ja minä olen Jussi K. Ja meillä on tällä kerralla aiheena kansalaistottelemattomuus noin laajasti sanottuna. Ja mitäs teille tulee ensimmäiseksi mieleen sanasta kansalaistottelemattomuus? No, niin kuin aikaisemmissa jaksoissa, mä oon aika monesti peilannut asiaa historian kautta. Ja mulla tietysti ensimmäisenä tulee mieleen 50-60-luvun Amerikka ja kansalaisoikeusliike. Joo, helposti menee 1900-luvun näihin merkkihenkilöihin näissä asioissa. Rosa Parks, Martin Luther King, Gandhi. Mutta tietenkin voi ajatella, että olihan Martin Lutherkin oman aikansa kansalaistottelematon henkilö. Niin, siinä 1500-luvulla kirkon ja valtion ero ei ollut niin selkeä kuin mitä nykyään. Niin kyllä, myös Martin Luther siinä mielessä voidaan... Oliko Jeesus kansalaistottelematon? No siinäkin ihan hyvä kysymys. Siihen aikaanhan juutalainen yhteiskunta ja se roomalainen hallinto ei ollut niin tolkuttoman kaukana toisistaan. Mm-hmm. Et se juutalainen yhteiskunta oli ikään kuin yhteiskunta yhteiskunnan sisällä. Ja kun Jeesus eri tavoin alkoi vastustaa niitä normeja, joita yhteiskunnassa oli, niin miksei? Ehkä mennään tähänkin myöhemmin vielä. Sen verran sanon, voidaan palata myöhemmin tähän, mutta... Kyllä Jeesuksella kyllä oli se opetus, että antakaa keisarille mikä keisarille kuuluu ja Jumalalle mikä Jumalalle kuuluu. Että tietyssä mielessä hän ei välttämättä niin radikaali ehkä kuitenkaan ollut. Mutta oliko provosoiva kumminkin? Provosoiva oli. Se on eri oli kysymys. Ja kaato temppelissä rahavaihtajien pöytiä. Ja... No. Ja tällä tavalla. Mutta mitäs nyt viimeisen tai tämän syksyn aikana on elokapina päässyt otsikoihin eri tavoin väritettynä, koska tosi monet elokapinnasta kirjoitetut kolumnit, artikkelit ja muut lehtijutut ovat olleet osa puolesta ja osa vastaan. Mikä on teidän semmoinen ensimmäinen mielikuva, että kun luette elokapinnasta, niin oletteko innoissanne, että jes, elokapina otsikoissa vai voi ei, elokapina otsikoissa? No sanotaan näin, että eipä se herätä sen kummempia tuntemuksia. Tavallaan aina on mieltä osoitettu jonkin asian puolesta. Muistan hyvin nuoruudesta esimerkiksi Irakin sodasta. Käytiin aika paljon mielenosoituksia Helsingin päässä ja voisiko sanoa, että lähinnä se ehkä alkaa olemaan taas noin sitten liikenteessä. Ja jos mennään itse elokapinaan, niin kun heillähän on nämä kolme kohtaa, mitä he vaativat, että täytyy julistaa ilmastohätätila nyt heti, Suomi päästöttömäksi vuonna 2025, ja kansalaisfoorumi, niin voisiko sanoa, että mitään näistä heidän ajamasta agendastaan en voi täysin allekirjoittaa hyvillä mielin. Jokaisessa on hyvin vahvoja valuvikoja, joista pitäisi olla tarkempiakin, niin kuin tarkempaakin konkretiaa. Niin tavallaan se on sitten uutinen muiden mukana. Se on vähän niin kuin joku persutörtöilis jossakin somessa, niin samanlaista. No, siis se ajatus siellä taustalla, se, että ilmastonmuutokselle pitää tehdä jotain ja että ehkä suomalaisessa demokratiassakin on parannettavaa, niin sellaiset asiat on mun nähdäkseni ihailtavia, mutta ehkä ne keinot... On aika radikaaleja, että 4 vuodessa päästöttömäksi, niin se ei välttämättä kuulosta kovin realistiselta tavoitteelta, vaikka
tavoite voikin olla sinällään ihailtava. Aikataulu ehkä ei vaan ole realistinen. Ja tosiaan en mäkään välttämättä niin kuin arkielämässä niin paljon mieti elokapinaa. Ja oikeastaan se, mitä ajattelikin sanoa, että tärkeillä asialla he ovat tietenkin liikenteessä, mutta juuri se, että me eletään nyt lokakuuta 2021, niin reilun 3 vuoden päästä pitäisi olla hiilineutraali Suomi. Moni on sanonut, että jo se tavoite, mikä on hallitus asettanut vuoteen 35, että sekin on jo kunnianhimoinen. Että jos me 3 vuoden päästä oltaisiin hiilineutraali, niin meidän pitäisi lopettaa tyyliin kokonaan yksityisautoilu niin polttomoottoriautoilla, ja se vaatisi niin isoja ja radikaaleja muutoksia, että se näkyy sitten hallituspuolueiden suosiossa seuraavissa eduskuntavaaleissa hyvin heidän mielestään väärällä tavalla. Ja kansalaisfoorumi asiakin, niin siinäkin on vähän se, että jos sinne otetaan meikäläisiä, niin mitä me tiedetään energian tuottamisesta, energian hinnoittelusta, energiataloudesta ylipäätään. Ja sekin on hyvä muistaa, että jos perussuomalaisten kannatus on noin 20% tuntumassa heilunut tässä pidemmän aikaa, ja jos sinne otetaan ympäri Suomea valita, niin siellä on kuitenkin 20 perussuomalaistavalla ajattelevaakin. Että kyllä se sitten luokin ne omat haasteensa, että ei siellä ole pelkästään kaikki vihervasemmistolaisajattelevia siinä kansalaisfoorumissa, vaan siellä tulee sitten myös niitäkin maatalon isäntiä ja emäntiä, joilla voi olla hyvinkin erilaiset näkemykset, niin kuin eduskunnassakin. Niin, miten tämän kansalaisfoorumin ajatuksen nyt ottaa, että eihän Suomi on kuitenkin väkirikas maa, kun vertaa esimerkiksi menneisiin vuosisatoihin ja vuosituhansiin, niin miten olisi mahdollista muuten kuin valitsemalla esimerkiksi eduskuntaan ne kansan valitsemat ihmiset saada sellainen henkilö, jossa on sopivassa suhteessa kaikkia ihmisiä. Et millä tavalla tämä kansalaisfoorumi-ajatus loppujen lopuksi pystyttäisiin erottamaan eduskunnasta niin kuin merkityksellisellä tavalla? Onko Antilla joku ajatus tähän? Mä rupesin miettimään, että jonkinlainen muoto Sveitsin mallista, jossa on niin kuin enemmän kansalaisvaikuttamista ja kansalaisilla on vahvempi oikeus vaatia kansanäänestyksiä. Jonkinlainen sellainen tapa voisi olla niin kuin välimuoto ehkä siitä, mitä elokapina vaatii ja mikä on sitten realistista. Oikeastaan itsekin olen pohtinut, että onko se Sveitsin malli se, mutta sitten mä toisaalta mietin, että pitääkö sitten jokaisessa äänestyksessä olla vähintään 50% äänestäneitä, että sitä voidaan pitää demokraattisena. Meillähän on tulossa aluehallintovaalit nyt 23. päivä tammikuuta, ja epäillä, että kuinka moni siellä jaksaa käydä äänestämässä, ja ne kumminkin vaikuttaa hyvin laajalti Satakunnankin asioihin ja veroasioihin ja muihinkin näihin, niin tavallaan onko se sitten, että jaksaa, jos ne pitäisi olla jotenkin selkeitä, että mistä asioista äänestetään, onko se samalla tavalla, että kun esimerkiksi Amerikan Yhdysvalloissa, Kaliforniassakin, kun äänestetään vaikka eduskunta- tai kongressivaaleista, niin on myös niitä maakunnan tai osavaltion omia asioita siinä sitten, oli se sitten kannabiksen laillistaminen tai joku verotukselliset asiat, että pitäisikö siinä samassa yhteydessä sitten pohtia vaikka niitä maakunnankin asioita. Tai tietenkin, kyllähän me pystytään tekemään näitä kansalaisaloitteita, ja kun ne saavat sen, olisi 50 000 nimeä alle, niin sitten se meni eduskunnan käsittelyyn. Tosin, onko yksi ainoastaan mennyt lopulta hyväksyttävään asti, että no, se on osa edustuksellista demokratiaa. Kuka tahansa pystyy lähtemään eduskuntavaaleissa ehdokkaaksi. Kunhan voi perustaa vaikka oman puolueenkin. Elokapinakin voi perustaa oman puolueen, jos kokee, että vihreät ja vasemmisto ja demarit ja RKP ajat tarpeeksi kunnianhimoista niin kuin ilmastopolitiikkaa. Kyllä. Meillähän on siis Suomessa edustuksellinen demokratia, ja se toimii tosi monessa suhteessa tosi hyvin verrataan moneen muuhun maahan. Et meillä on hyvä tilanne
siinä, että me saamme oman äänemme kuuluviin, mikäli haluamme. Samalla tavalla, niin kuin ollaan nähty, niin Elokapinan kannattajat, nämä tähän ryhmään kuuluvat, ovat saaneet äänensä kuuluviin. Mutta jos nyt ensin lähdetään suppeemmin juurikin tähän Elokapinaan, tai Elokapinaa käsittelemään ja sen jälkeen laajennetaan kansalaistottelemattomuuteen laajemmin, niin mistä me päästäänkö me tässä näin samalle linjalle siitä, että mistä me ollaan Elokapinan ajamissa asioissa samaa mieltä ja kuinka paljon me ikään kuin laitettaisiin sitä volyymia hiljaisemmalle esimerkiksi tuossa 2025 tavoitteessa versus 2035, mihin me asettaisiin se oma, mistä me voimme olla Elokapinan kanssa samaa mieltä. Ja mikä on sellainen, missä me voitaisiin ikään kuin muokattuna olla samaa mieltä? Ajatellaan ensin nyt vaikka tuo 2025 hiilineutraalius. No siis, kuten Janne tuossa muistutti, niin se on vajaan 4 vuoden päästä jo se tavoite, niin se ei ole mun mielestä realistinen. Mihin pistäsit sitten sen? Se voisi olla se hallituksen esittämä 2035, jos halutaan vähän antaa Elokapinalle niin kuin, nuoraa tai periksi, tai miten sen ilmaisi, niin 2030 tai 33 ehkä voisi olla myös ajateltavissa. Sanotaan näin, että nyt kun Euroopan laajuinen energiakriisikin menossa, sähköhinta pomppaa ylöspäin, niin, ja tavallaan ollaan tässä siirtymävaiheessa. Ja jos se tapahtuu liian radikaalilla tavalla se nytkähdys, niin sitten perussuomalaiset tavoin ajattelevat, radikalisoituvat enemmän, ja se näkyy sitten vaaleissakin siinä mielessä, että jos nyt ajetaan liian tiukkaan käärmettä pyssyyn tietyssä mielessä, niin sitten tulee toiset, jotka purkavat sen täysin. Sen takia ei voida ajatella sillä, että mennään vuoteen 25, mä sanoin, että reilun 3 vuoden päästä, Antti se on vajaa 4 vuoden päästä, mutta me ollaan tässä loppuvuodessa menossa, niin jos me tehdään liian suuri heiluriliike, niin sitten se, niin kuin Jussi sanoi siinä kannabiskeskustelussa, se tulee heiluri jossain vaiheessa takaisinpäin. Mä sanoin, että se 35 on jo kunnianhimoinen. Meillä on Euroopan vanhimmat autot käytössä. Ei ihmisillä ole varaa esimerkiksi lähteä sijoittamaan 40 000 euroa joihinkin uusiin sähköautoihin. Ja sitten mitä olen jutellut ihmisten kanssa, ihmiset on esimerkiksi ostanut näitä uusia öljykattiloita, niin he haluaisivat pitää sen öljykattilan vielä käytössä ennen kaikkea talven kylmiä päiviä varten, koska silloin se siirtyy suoraan sähköllä tulee lämmitys. He haluaisivat pitää sen niin vaihtoehto B:nä, mutta nykyinenkin hallituksen suunnitelma on se, että jos luovut öljystä, niin sitten ne öljykanisterit viedään sieltä sun kellarista pois ja polttimot muutenkin, ettei jää sitä vaihtoehto B:tä. Ja tavallaan tässä on paljon tehtävää ennen 35 ja siten, että se on oikeudenmukaista kaikille. Ja siten, että jokainen tuntuu, että reilusti jokainen on mahdollisuus osallistua tähän näin. Mä voin sanoa, että se 35 voi tulla joillakin aloilla liian nopeasti, on tässä nyt vielä aikaa siihen. Mutta EUhan on laittanut tavoitteeksi joku 2040, Kiina on 2050, että ne on kanssa yksilöllisiä sitten. On hyvä olla tavoite, mutta sitten jos näyttää 30-luvun alussa, että ei saavuteta sitä, niin sitten täytyy vähän miettiä, että onko jotain kohtia, missä voidaan parantaa, mutta oikeudenmukaisuus tässäkin. Mikä on suurin ongelma siinä, tai yksityisautoilu mainitsit, mutta mikä on teidän mielestä suurin ongelma, että sitä, siis käytännön ongelma, mikä tulee vastaan, että sitä ei saada siihen Elokapinan vaatimaan 2025? Suomi on laaja maa ja paikoitellen harvaan asuttu maa, niin
tarvetta yksityisautoille tulee jatkossakin nähdäkseni olemaan. Ei välttämättä ole realistista, että jossain Perä-Lapissa tai jossain muualla harvaan asutulla paikalla olisi busseja tai julkista liikennettä ainakaan samassa mittakaavassa kuin Espoossa tai täällä Porissa. Energiantuotanto. Siis jos me mietitään sitä, että jos sähkön hinta kallistuu, niin kyllä ihmiset äänestää myös lompakolla. Talvella ei aurinko paista, ei saada aurinkovoimaa, meillä ei ole vielä semmoisia akkukennoja, joilla me saataisiin aurinkoenergiaa esimerkiksi kesäaikana säästöön. Sitten on paljon talvella päiviä, jolloin tuulikaan ei pyöri, ei saada tuulivoimaa. Suomi on talvella energiariippuvainen. Ja nyt kun on puhuttu niistä Norjankin vesivarannoista, että siellä ei ole paljon satanut vettä, Saksa on ajanut ydinenergian alas. Ne on riippuvaisia. Putinin kassa laulaa tässä tilanteessa, kun maakaasusta ollaan yhä enemmän riippuvaisia. Putin ja oligarkit tanssii siellä ripaskaa tällä hetkellä, koska me ajetaan helposti itsemme siihen tilanteeseen juuri, että meidän on pakko sitten tuoda toisista maista energiaa, jossa se ei ehkä tuotettu niin puhtaalla tavalla. Eli tämä energian tuottaminen, ja jos me siirrytään yhtäkkiä kaikki sähköautoihin, mistä me se sähkö sitten saadaan. Eli mun mielestä tässä on tapahtunut semmoisia virheitä, että meidän ei olla tarpeeksi panostettu ydinvoiman rakentamiseen reilu 10 vuotta sitten. Jos me oltaisiin silloin tehty, okei, nythän se Olkiluoto 3 valmistuu pitkän ajan tauon jälkeen, mutta ehkä me oltaisiin tarvittu tähän välisiirtymävaiheeseen myöskin Olkiluoto 4. Okei, onhan sinne pohjoiseen nousemassa venäläinen ydinvoimala tuonne Kalajoen pohjoisseudulle, niin, tai Pyhäjokeen, niin sekin on taas, että ei millään pahalla, mutta Rosatomin. Tässä on vähän sama, mitä olen huomannut, kun on Yhdysvaltain vastaavaa keskustelua se jonkin verran seurannut, niin sielläkin on samanlaisia vaatimuksia niin kuin uusiutuvaan siirtymisestä ja sanotaan, että ei voida siirtyä, koska teknologia ei ole tarpeeksi kehittynyt. Jos tämä asia olisi ymmärretty 20 vuotta sitten hoitaa eri tavoin, niin oltaisiin varmasti kehitetty teknologiaa paremmaksi, jolloin meillä olisi se mahdollisuus tehdä se siirtymä tässä vaiheessa. Otetaan vielä... Mihin Jussi siirtää maalitolppia? Mitä? Niin, mihin mä siirrän maalitolppia? No siis mun mielestä tavoite voi olla vaikka 2030, siis niinku tavoite, mutta sen ei sitä, mä en löysi niitä maalitolppia kiinni siihen. Jos me huomataan vuonna 2027, että ei vitsi, että meillä on ongelma esimerkiksi, jos Olkiluoto 3 myöhästyy vielä vähän, että sitä pohditaan vielä silloin, niin jos tulee energiaongelmia, jos tulee vaikka ongelmia saada autoihin semmosia akkuja, siis sähköautoihin semmosia akkuja, että se nyt ei toteudu, että yksityisautoilu muuttuisi ikään kuin päästöttömäksi vuoteen 2030 mennessä, niin mulle ei tee tiukkaa siirtää niitä tolppia eteenpäin. Joo, me voidaan pistää ne tolpat siihen 2030. Ei sen aikaisemmaksi en kyllä pistäisi. Mutta sitten sen jälkeen, jos me huomataan 2028, että no niin, että nyt tulee probleemaa tästä syystä, mitä ei osattu 5 vuotta aikaisemmin katsoa, niin täytyy, koska Suomi on kuitenkin tällaisessa uusiutuvassa energiassa, no sähköautoilussa ei ehkä niinkään, mutta tosi monessa tämmöisessä puhtaammassa elämäntyylissä, ilmastoystävällisemmässä elämäntyylissä Suomi on tosi monessa edelläkävijä. Niin jos me lähdetään liikaa potkimaan itseämme, että voi ei, me ollaan kurjia ja ikäviä ja nyt koittaa kuolema, niin silloin
me otetaan vähän niin kuin kaksoistandardit itsellemme. Et me annetaan itsellemme ihan hirveät semmoset rajoitteet samaan aikaan, kun ne maat, joiden päästömäärät on nousussa, niin ne me päästään helpommalla. Niin meidän mielestä semmoinen maalaisjärki ja kohtuullisuus käteen on hyvä. Me voidaan pyrkiä 2030, mun mielestä se on hyvä, mitä nopeammin me saadaan se hoidettua. Mutta jos me huomataan 2028, että ei onnistu, niin ei onnistu. Ei se ole niin iso asia. Jos saan vielä oppinoida itseäni, niin kun sanoin tuossa noin, että energiaa tarvitaan, niin jokuhan voi ajatella, että eikö voi sitten elintasoa laskea, että tarviiko sitten niitä kaikkia sähkölaitteita olla kotona esimerkiksi niin paljon, että on puhuttu myöskin, että lasketaan elintasoa, mutta nykyinen yhteiskunta rakentuu kumminkin siihen, että ihmisillä on tietty elintaso ja tulotaso, ja tavallaan niiden kautta me saadaan sitten veroja maksettua eri muodoissa, oli se sitten alvin kautta tai ansiotuloverotuksessa ja näin poispäin. Että jos me lasketaan elintasoa, niin samalla yhteiskunnan ja ennen kaikkea valtion veropotti pienenee, ja silloin täytyy realistisesti keskustella, että mistä me sitten leikataan. Niin, kevältä kun se kuulostaa, niin jos se on vähemmän tuloja, niin et sä voi sitten kuluttaa entiseen malliin, mutta se on sitten oma keskustelunsa. Mutta tämä on myös otettava huomio, kun puhutaan näistä energiakysymyksistä, että voidaan heittää tietyllä tapaa, että no hei, lasketaan elintasoa, mutta se on sitten vähemmän pois joltakin, ja yleensä se on heikoimmissa asemassa olevilta, jota helposti myöskin leikataan. Meillähän on Muntien sarjassa ihan sieltä alkupään jaksoista niin löydettävissä ilmastonmuutoskeskustelua Greta Thunbergin. Mm. Sieltä voit käydä katsomassa, mikäli tämä teema kiinnostaa. Elokapina ja ilmastokysymys liittyvät tosi kiinteästi yhteen, mutta jos me tässä pyritään siirtymään, mä luulen, että me voitaisiin ottaa ilmastokysymyksistä ihan erillinen jakso. Ehkä tämän pohjalta, mutta jos nyt siirrytään siihen elokapinan kansalaistottelemattomuusajatukseen ja kansalaistottelemattomuuteen enemmänkin, niin millaisina pidät elokapinan keinoja poliisin vastustamisessa ja liikenteen katkaisussa ja tällaisissa? Mitä nuo keinot tuovat teille mieleen? No, siinä on tiettyä radikaalisuutta, mikä toisaalta voi olla kenties hyväkin juttu, mutta toisaalta kun katselee internetin keskustelupalstoja sun muita, niin voi kääntyä myös sitä tavoitetta vastaan. Siis mainitsit sen liikenteen katkaisun ja sellaisen, niin heillä on kuitenkin se linja, että jos on hälytysajoneuvo, niin he päästään sellaiset siitä katkaisusta ohi, että heillä on kuitenkin myös se niin kuin inhimillinen puoli asiassa. Mä sanoisin, että heillä on erityisesti se inhimillinen puoli asiassa, että eihän he niinku leikkauksia tai siis päästövähennyksiä vuoksi haluaa päästövähennyksiä, jotta maapallo voisi paremmin, että ehdottomasti olen niin kuin tämän heidän perusajatuksensa kanssa samoilla linjoilla. Mä oon Antin kanssa siitä eri mieltä, että ei tähän kyllä kauhean radikaalia ole. Tämä ehkä tämmöistä hyvää iltapäivälehti viihdettä tietyissä mielessä. Mä muistan vuosituhannen alusta globalisaation vastustajat, oli ne Seatless, oliko ne Göteborgissa, ja nehän rikko siellä autoja, poltti niitä ja rikko kaupan ikkunoita, hajotti mäkkäriin ja näin poispäin. Siinä on toisenlaista, se on radikaalimpia. Tämä on kuitenkin tämmöinen ehkä suomalainen sisäsiisti versio, että
kansalaistottelemattomuus syntyy siitä, että ei mennäkään viranomaisen heille osoittamaan paikkaan sinne kansalaistorille, joka oli siinä ihan vieressä, vaan mennään ja otetaan Sanoma VS Oy:n konttorin vierestä Mannerheimin tie poikki. Siinä on helppo tulla lehtitoimittajien paikalle ja näin poispäin. Tietenkin eduskuntatalo edessä ja näin poispäin. Niin siinähän saa helposti tämmöisiä näyttäviä otsikoita aikaiseksi. Ja eihän se ole väkivaltainen liike, vaan siinä mielessä passiivista tällaista toimintaa, poliisin vastustaminen, että sitten maataan siinä maantiellä poikittaa ja annetaan poliisin kantaa, että ei se nyt hirveän radikaalia ole, ja kyllähän monissa lehdissä he ovat saaneet, että näkyy tämä, että ilmastohätätila julistakaa nyt ja näin poispäin, että he ovat saaneet näkyvyyttä. Tulee vähän mieleen, ollaan juteltu Kai Sadinmaastakin, että hänkin osaisi olla provosoiva. Eli toivoisitko sä, että he olisivat vielä radikaalimpia? No en mä toivo, että he menevät mitään tuhoamaan kenenkään yksityisomaisuutta koska se, ja, tai autoja tai muuta, koska se ei ainakaan ilmastonmuutoksen vastaisessa työssä niin kuin auta, koska sitten pitää uusi auto hommata tai uudet ikkunalasit, mutta en mä sano, että se pitäisi olla radikaalimpaa, mutta mä koitan vaan laittaa omassa mielessä ja omaan kontekstiin se, että se on tämmöistä suomalaista kansalaistottelemattomuuden, että mä en näe sitä niin radikaalina. Radikaalimpaa olisi se, mitä esimerkiksi Greenpeacekin teki, että kiivetään sinne eduskuntatalon pylväiden katolle tai vallataan eduskuntatalo. Sanoit Janne, että tuo on vähän niin kuin sisäsiistiä ja kohteliasta tuo suomalainen kansalaistottelemattomuus. Jos siirrytään sinne jo jaksossa mainittuun Yhdysvaltoihin ja 1960-luvulle, niin kyllähän se periaatteessa pitkälti oli sisäsiistiä. Siis sekin. Ja miettii sitä niin kuin tausta-ajatusta siitä ja sitä taustahenkilöä silloin, niin onko paras kansalaistottelemattomuus sellaista kuin Yhdysvaltojen 1960-luku ja tässä tapauksessa elokapina? Tietyssä mielessä radikaalisuudelle sille on oma merkityksensä ja kutsumuksensa. Haittapuolena siinä voi olla myös se, että liikaradikaalisuus voi myös olla luotaan työntävä asia, niin, että se voi tehdä myös haittaa sille, mutta esimerkiksi toi 50-60-luvun Amerikka, niin siellä oli henkilöitä, jotka rauhallisesti se osoitti mieltään esimerkiksi menemällä kahviloissa valkoisille tarkoitetulle alueelle istumaan. Ja se oli siihen aikaan radikaalia tilannetta, nykymaailmassa ehkä ei niinkään. Että myös tällaiset asiat on hyvinkin aika ja paikka kontekstiin sidottuja. Siinä olen Antin kanssa samaa mieltä, että se saa helposti enemmän ihmisiä puolelle, kun on tämmöistä maltillista ja passiivista väkivaltaa. Jos miettii, että minkälainen sädekehä on nykyään Gandhilla ja Martin Luther Kingillä juuri sitä tarkoittaa, että he eivät tarttuneet näihin aseisiin, kun mietitään, että se oli sitten, saattoi olla mustan väestön osalla myös väkivaltaakin taipuvaista, niin keskiluokkaisen ihmisen on helpompi sitten suostua tämmöiseen väkivallattomaan, pasifistiseen toimintaan. Ja missä menee sitten, jos mietitään Amerikkaa tänä vuonna loppiaisena, ei siellä ollut 3 viisasta miestä kansalaistottelemattomuudessa kongressitalolla, mutta he ajattelivat, että heillä on nyt oikeus tehdä. He ajattelivat, että heillä on, että tavallaan, kuten Antti sanoi, me katsotaan asioita niin kuin historiaa 50-60-luvulle, katsotaanko me 50 vuoden päästä, että toi loppiaisriehunta kongressitalolla,
Et se oli aikansa, onko se tullut arkipäiväistymään siihen mennessä vai onko se yksittäinen tämmöinen radikaali tempaus. Hekin ajattelivat, että heillä on oikeus jopa maan ylimmältä johdolta, että nyt voidaan mennä kongressitaloon heilumaan niin kuin mitkäkin, no, jokainen voi täydentää sen lauseen loppuun mielessäänsä. Että tavallaan siinä menee se ero justiinsa, että rauhanomainen, se on hyväksyttävä, mutta sitten kun se vähän lähtee raiteiltaan, niin sitten ollaan siellä kongressitalossa ja siellä joku shamaani heilumassa. Mekin tässä keskustelussa katsotaan asiaa niin kuin tästä suomalaisesta kontekstista. Pitää kuitenkin muistaa, ja tähän on muistaakseni aika monet loppiaiseen tilanteeseen osallistuneet asiaa perustelleet. Yhdysvalloissa on aika vahva se niin kuin kansalaisten oikeuksien ylläpito on hyvin vahva, että ne 10 perustuslain lisäystä on melkein kuin Raamatun arvovallan korkeudella sikäläisessä yhteiskunnassa, niin se konteksti pitää tässä myös muistaa, että monet heistä on perustelleet, että he arvelivat, että heillä on oikeus mennä sinne kongressitaloon. Niin siis tätä juuri tarkoitankin, että he kokevat, että heillä on se oikeus tällaiseen kansalaistottelemattomuuteen, että he valloittavat nyt Amerikkaa takaisin tai mikä nyt kenelläkin oli. Että se oli heidän näkemyksensä ja se ehkä nousee juuri, kuten sanoit, sieltä heidän omasta kulttuurihistoriasta, mutta ei sehän se sovi tämmöiseen luterilaiseen tasaiseen yhteiskuntaan. Ei, ainakaan se joku elokapinalaiset menevät sinne ja ottavat eduskunnan puhemieheltä nuijan pois kädestä ja alkavat siellä mököttää, niin ei kyllä tule ymmärrystä. Silloin suuttuu muutkin kuin ne keski-ikäiset setämiehet keskustelufoorumeilla. Mutta jos ajatellaan, lähdetään, jos me lähtisimme tai meidän katsojamme lähtisivät nyt kansalaistottelemattomiksi, niin millaisia sääntöjä tai millaisia suuntaviivoja meidän pitäisi ottaa, että meillä on nyt asia X, johon haluamme muutosta, lähdemme nyt kansalaistottelemattomuuden linjalle. Mitkä ovat sellaisia suuntaviivoja, joita meidän täytyy noudattaa niin kuin teidän mielestänne, kun tuolle polulle lähdemme? Puhutaanko nyt Suomen sisäisestä yhteiskunnassa vai ylipäätään maailmassa, koska siinäkin ei tarvitse mennä kuin itärajan toiselle puolelle, niin siellä voi kansalaistottelemattomuudessa olla vähän toisenlaiset seuraukset, kysykää Navalnilta. No sä saat päättää, missä sä lähdet kansalaistottelemattomaksi ja mistä syystä. Vastaan sä ensin. Niin, on varmasti maailmassa paljon asioita, mitkä kaipaa sitten huomiota ja tällaisia asioita. Se on... En välttämättä ole siis yksittäistä asiaa, vaan niitä suuntalinjoja, että mitä siihen asiaan kuuluisi, jonka puolesta me barrikaadeille lähtisimme. No jos ajatellaan, tietenkin siihen täytyy kuulua väkivallattomuus. Joo. Koska väkivaltaiset vallankumoukset voivat synnyttää vain tietyssä mielessä väkivaltaista perintöäkin pahimmassa tapauksessa. Väkivallattomuus. Ja sitten myöskin, no jos mietitään vaikka Valko-Venäjän tilannetta, niin eihän siellä anneta oikeutta lähteä mielenosoittamaan niin kuin maan presidenttiä vastaan, niin siinä vaan täytyy ottaa sitten se riski, että me mennään osoittamaan for the greater good, suuremman asian puolesta, ja siinä voi käydä sitten huonosti, ja täytyy tunnistaa ne seurauksetkin, mutta jos rakastaa isänmaataansa sen verran, että haluaa, että nyt ei halua, että koko elämä menee semmoisen diktatuurin alla, niin semmoinen riski on sitten otettava, että tavallaan vapaa yhteiskunta on ehkä semmoinen asia, mikä, jossa sitten, koska jos ei ole vapaata yhteiskuntaa, niin sitten ei ole oikein perustuksiakaan millekään pienemmistäkään asioista lähteä mielenosoituksiin, että kyllä se sitten, no niin, eli väkivallaton,
Ja joku semmoinen, mikä sitten rohkaisisi niitä kansan syviä rivejä lähtemään mukaan, koska mitä enemmän on mukana, niin sitten sitä suurempi voimannäyttö se on presidenttiä vastaan. Tietenkin jos on diktatuuri, niin se voi sitten hajottaa väkivalloin, mutta sitten se hajottaa myös ihmisten syvempää luottamusta sitä diktatuuria kohtaan. Tietenkin yksikin mies voi seisoa kommunististen panssarivaunujen edessä niin kuin vuonna 1989 Pekingissä, mutta nämä olisi ehkä ne lähtökohdat. Ennen kuin mä annan Antille vuoron, niin sanoit tuossa Janne, että se pitäisi olla joku semmoinen, joka saisi kans syvät rivit liikkeelle. Tällä Elokapinahan on järjestänyt näitä erilaisia tempauksia ja tilanteita ja mielenilmauksia, mutta siellä on ollut aktiivisia ja asialle omistautuneita ihmisiä, mutta se ei ole niinkään saanut kansa suuria, syviä rivejä liikkeelle. Niin onko asia näin ollen nyt tässä kansalaistottelemattomuuden tapauksessa niin, että Suomessa on asiat tämän suhteen jo sen verran hyvin, että suurin osa ihmistä ajattelee, että me olemme jo tehneet tarpeeksi tai me olemme jo oikealla linjalla? No siis mä ajattelen, että me ollaan menossa kohti oikeampaa ja niin kuin oikeudenmukaisempaa niin kuin 35 tavoite, niin se, kuten sanoin, se on kunnianhimoinen ja se moni on mun mielestä henkisesti sitoutunut, että se odottaa siellä, mennään, otetaan baby steppejä. Että kun jos Elokapina vaatii semmosia Tyrannosaurus Rexin jälkiä, että kun on se reilu 3 vuotta aikaa, niin sehän aiheuttaa paljon enemmän semmoisen T-Rexin jalanjäljen ympäristölle haittaa kuin sitten, ja ympäristöllä tarkoittaa tätä yhteiskuntaa ja kaikkia ihmisiä siinä mukana olevaa, kun että otetaan niitä pieniä baby steppejä, että pikkuhiljaa mennään kohti siihen aikuisuuden tilaa, joka odottaa siinä vuonna 35. Joo. Mites sä sitten kansalaistottelemattomuudesta, jos me barrikaadeille lähtisimme? No siis, mä oon aika samoilla linjoilla kollegan kanssa tuossa, että no ensinnäkään se niin kuin, ensinnäkin se väkivallattomuus ja sellainen, että anarkismiin en lähtisi enkä tuhoamaan toisten omaisuutta, kuten Janne tuossa aikaisemmin muistutti, niin siitä tuhoamisesta se luo vaan lisää päästöjä, kun tuhotut tavarat pitää yleensä korvata jollain tavoin. Jos sitten ajatellaan kansalaistottelemattomuuden historiaa, me voidaan ottaa tietyssä mielessä Jeesus, joskin Jeesuksen agenda ei ollut yhteiskunnan muuttaminen sinänsä, vaikka siinä oli niitä piirteitä, mutta Jeesuksen pääpointti ei ainakaan niinku useimpien tulkintojen mukaan ollut se yhteiskunnan muuttaminen, vaan enemmänkin se hengellinen sanoma oli yksilötilanteen muuttaminen, mutta eikö yhteiskunta koostu yksilöistä? Kyllä. Mutta se tulee ikään kuin automaattisesti siinä Jeesuksen tapauksessa, että kun Jeesus lähti, ja olihan Jeesuksella tämmöisiä selkeästi yhteiskunnallisiakin ajatuksia siitä, että kaikki ihmiset pitäisi ammatista riippumatta olla sama-arvoisia, niin tässä oli selkeästi yhteiskunnallisia piirteitä, mutta se Jeesuksen toiminnan ydin oli mun mielessä jossain muualla kuin yhteiskunnan muuttamisessa. Tietenkin Jeesus eniten saarnasi rahasta, ja mikä pyörittää maailmaa? No raha. Mm-hmm. Että tavallaan kyllähän siinä sitten on väistämättäkin tulee semmoinen suhtautuminen rahaa, miten me suhtaudutaan myöskin sitten niin kuin yhteiskunnallisia asioita, koska yhteiskunta pyörii rahalla. Joo, mutta niin kuin Antti sanoi tuossa aikaisemmin, niin Jeesus opetti, että antakaa keisarille mikä keisarille kuuluu ja Jumalalle mikä Jumalalle kuuluu, tarkoittain, että kun rahassa oli keisarin kuva, niin verot kuuluu maksaa niin kuin
niin kuin on ohjeistettu, mutta samalla kun ihmisessä on se Jumalan kuva, ihminen luoti Jumalan kuvaksi, niin se pääpointti on enemmän kuin verojen maksus siinä, että Jumala saa ikään kuin omansa. Mutta tässäkin monenlaista tulkintaa voi kysyä vaikka Kaisarin maalta ja hänen näkemyksiä, että Jeesuksen sanoma oli aika toisenlaista radikaalia yhteiskuntaa ajaa, juuri yhteiskuntaa, ei pelkästään ei niinkään taivaallista valtakuntaa kohti, vaan tässä ajassa tapahtuvaa yhteiskunnallinen muutos. Sen vuoksi muotoilinkin asian niin, että niin kuin useimpien tulkintojen mukaan. Että on totta kai niitä, jotka ajatteli Jeesusta enemmän tällaisena kansalaistottelemattomuuden edustajana kuin tällaisena hengellisen sanomasaarnaajana. Mutta edelleenkin on sitä mieltä, että suurimman osan ihmisistä ja tutkijoista mielestä Jeesuksen pääpointti ei ollut ehkä siinä yhteiskunnassa, vaan siinä yksilössä ja yksilön suhteessa Jumalaan. Mutta jos siis Jeesus otetaan yhdeksi esimerkiksi Lutherin, mainitsit toiseksi, siis tämän 1500-luvun Lutherin, niin tietyssä mielessä löytyy sellaista kansalaistottelemattomuutta katolista kirkkoa vastaan. Mutta sitten 1900-luvulla löytyy niin kansalaistottelemattomuutta. Ei haluttu lähteä Suomesta Venäjä-armeijaan palvelukseen. Sitten löytyy ympäristöliikkeen syntyä sieltä Koijärveltä ja kaikkea tällaista. Kun ajatellaan kansalaistottelemattomuutta menneisyydessä, jos ajatellaan kansalaistottelemattomuutta menneisyydessä, niin onko kansalaistottelemattomuus enemmän hyvä vai huono asia? Se riippuu varmaan niin paljon yksilöstä ja se riippuu minkä asian puolesta toiset lähtevät kansalaistottelemattomuutta suorittamaan. Että jos jotkut lähtisivät vaikka eduskuntatalon edustalle ajamaan sellaista kansalaistottelemattomuutta, että otetaan tämmöinen ihan ääriesimerkki, että abortti pitäisi sallia vielä viikolle 35 asti, ja siitä ei saisi olla mitään eriäviä mielipiteitä. Varmasti herättäisi mielipiteitä. Toisten mielestä hyvä asia, toisten mielestä ihan kamalaa, koska sen ikäisiä vauvoja koitetaan jo pelastaa, niin kuin jos meinaa tulla. Se riippuu aina vähän niin kuin yksilön asiasta sitten, tai vähän miten yksilö kokee, että onko se asia oikeasti merkityksellinen, sillä kuinka moni olisi valmis lähteä niin kuin Kurdistanin oman valtion perustamisen puolesta osoittamaan mieltä. Kurdithan on maailman suurin ihmisryhmä, jolla ei ole omaa valtiota, 25 miljoonaa. Niin. No, siis se, että missä mielessä jokin asia on oikein tai väärin, niin oikeastaan vain historia pystyy sen sanomaan, että omana aikanaan naisasialiikettä 1900-luvun alussa, 1800-luvun lopussa, niin sitäkin pidettiin radikaalina esimerkiksi. No oli se siinä mielessä esimerkiksi Britanniassa radikaalia, että siellä laitettiin itse kiinni pylväisiin ja tai muistan kerrotun, että eräs naisasialiikkeen edustaja jopa pääministerin henkselit leikkasi poikki. Ja halusi sillä tavoin niin kuin asettaa naurunalaiseksi kyseisen henkilön. Mutta näin jälkikäteen ajateltuna, niin ei pystyttäisi sitä aikaa varmaan enää tuomaan uudestaan, että se on koettu hyväksi, että siinäkin asiassa edistyttiin. Antti mainitsi just, että historia, sitten tietenkin tulkitaan jälkeen ja historian kirjoittaa aina voittajat. Ja oikeastaan se Antti nosti hyvän tärkeän asian, se naurunalaisuus.
Että jos me halutaan vaikka mennä Valko-Venäjälle tekemään mielenosoituksia, niin parasta on tehdä semmoisia plakatteja, joissa niin kuin semmoisia meemejä tuosta Lukashenkosta, jossa, koska sehän on se, mikä on se diktaattorien ja valtaa pitävien suurin menetys, että heidän auktoriteetti ja asemansa kyseenalaistetaan, he menettävät niin kuin kasvonsa. Viktor Orbánkin on ajanut Unkarissa vapaan lehdistön alas kokonaan, niin eipä siellä ole tämmöistä poliittista satiirista pilapiedoskulttuuria niin kuin vallallaan enää muuta kuin jossakin underground-toiminnassa, maanalaistoiminnassa, niin sekin on hyvää kansalaistottelemattomuutta, jos haluaa niin kuin ajaa vaikka vapaan lehdistön asiaa siellä Unkarissa, sitten tekee naurunalaiseksi vallanpitäjät. Tämän vuoden Nobelin rauhanpalkinnon saajat oli just lehdistön edustajia juurikin siitä syystä, että vapaa lehdistö on demokratian paras turva ja demokratia ainakin Nobel-komitean mielestä on paras turva niin kuin sotia vastaan. Joo, tässä tuli näitä eri kansalaistottelemattomuuden muotoja ihan poliittisista pilapiirroksista ja satiireista muihin tämmöisiin hyvinkin rauhanomaisiin keinoihin, niin ne menee hyvinkin yksin niiden keinojen kanssa, joita me tuossa vähän aikaa sitten pohdittiin. Et sen pitäisi olla väkivallatonta ja sen pitäisi olla semmoista suuremman hyvän eteen tehtyä työtä, niin kuin Janne sanoit. Ja niinpä mä näkisin, että et, niin kuin toimintatavoiltaan, siis jos nyt otetaan nämä istumalakot siellä Mannerheimin tiellä, niin ne on sellaista toimintaa, mikä niin kuin menee meille läpi, sellaista niin kuin tähän yhteiskuntaan sopivaa toimintaa. Mutta sitten jos alkuun palataan vielä tämän keskustelun alkuun, niin Janne sanoit, että kansalaistottelemattomuus saattaa huonoimmillaan luoda sen vastareaktion, että pahimmillaan elokapinahan saa ikään kuin ilmastoliikkeen tai ilmastoajatuksen vastustajia liikkeelle, kun ne nyt tekee tällä tavalla, että täytyy toivoa, että tässäkin kansalaistottelemattomuuden tapauksessa sellainen hyvä lopputulos löytyisi. Ja tietenkin, kyllähän tässä nyt siis vastareaktio on tullut Sebastian Tynkkynen, niin sehän menee keräämään poliittisia uhriutumispisteitä, kun se menee sinne elokapinallisten keskelle. Ja täytyy sanoa, että Sebastian Tynkkynen on myös sellainen henkilö, oli henkilöstä mitä mieltä tahansa, mutta joka saa sanomaansa nuorille miespuoleisille läpi. Siis yllättävän paljon nuoria miespuoleisia alaikäisiäkin tuntee Sebastian Tynkkysen ja katsoo hänen hyvin provosoivia videoita. Et sitten kun toiset nuoret on siellä elokapinallisten kanssa, niin toiset katsoo Tynkkysen videoita, että sitten onko se toinen ääripää sitten siinä. Niinpä. Joo, eräs toinenkin kaveri, saatat tietää kenestä puhun, niin mainitsi Facebookissa juuri saman, että Tynkkynen on osannut käyttää hyödykseen niitä sosiaalisen median alustoja, joita nuoret käyttää. Kyllä. Uskoisin, että keskustelu kansalaistottelemattomuudesta tulee jatkumaan vielä. Veikkaan, että elokapina ei suinkaan jää viimeiseksi suomalaiseksi kansalaistottelemattomuuden muodoksi tai liikkeeksi. Katsotaan, mihin päin nämä ilmastotoimet tästä menevät. Tämän hallituksen ja seuraavien hallituksien mukana toivotaan, että mahdollisimman nopeasti järkevällä tavalla siihen hiilineutraaliuteen päästään. Mutta tässä oli tämän kerran mun tie jakso. Seurasit keskustelua kansalaistottelemattomuudesta ja jos haluat jatkaa keskustelua, niin pistä kommenttia tuonne kommenttikenttään. Samalla tavalla jos tykkäsit tästä keskustelusta, niin pistä peukkua ylöspäin ja
tule mukaan, kun seuraavalla kerralla Mun tie-sarjassa on jälleen uusi aihe. Kiitos seuraamisesta ja moi moi! Rauhaa!